Jos täällä on joku feministi apua video, niin seksistinen feminismi. Tämä oli se, joka itse asiassa chatista puhuttiin. No niin. Läpi. Nyt päästään siis kunnon asiaan. Et esittääks te, että feminismi on seksististä sen takia, koska se on feminismi, eli se on niinku feminiininä, eli sit siinä vähän niinku periaatteessa, tiettäks te niinku sille oikeesti sorretaan miehiä, koska se ei oo niinku maskuliinismi, että se on sen takia, se on mieluummin feminismi, niin... 2017, okei. Okay. Feminismi syntyi parantaa naisten yhteiskunnallista asemaa. Suomen kaltaisessa nykyyhteiskunnassa, jossa molemmat sukupuolet on lain edessä tasavertaisia, tiedättekö te, että jenkeissä ei ole rasismia, koska Jim Crow lait purettiin? Sen jälkeen, kun se laillisella tasolla purettiin, niin rasismi hävisi kokonaan jenkeistä. Suomestakin hävisi kokonaan. Naiset ei enää ikinä kokenut esimerkiksi sukupuolestakin just seksuaalista ahdistelua, koska laista hävisi niin kuin kohdat, että mies saa raiskata naisen ja niin edespäin. Feminismiä ei enää tarvita. Nykyisessä muodossaan feminismi estää sukupuolten välistä tasa-arvoa toteutumasta. Nyt ollaan saavuttu hot take zone. Siis, koska feminismihän, siis tässäkin voisi auttaa se, että ymmärtää mitä ne ideologiat tarkoittaa, ja ymmärtää mitä ideologiat on, mutta ymmärtäisi mitä feminismi tarkoittaa, niin sekin voisi auttaa, mutta ymmärtäisi myös, että feminismi ei ole jäänyt historiallisesti. Silloin kun feminismi suffragettiliikkeenä lähti liikkeelle sillä, että haluttiin, että naisilla on äänestysoikeus, niin se ei ole se sama feminismi, joka on tänä päivänä olemassa feminisminä niin kuin argumenttirakenteelta tai teorioilta tai muulta. Arvaa joka se argumentti, mitä tämä esittää. Mistä se voisi johtua? Feminismi on ideologia, joka syntyi 1800... Sen takia se on väärässä, koska se on ideologia. 800-luvulla muuttaa lainsäädäntöä yhtä päteväksi molemmille sukupuolille, jotta naiset sai samat oikeudet kouluttautua, työskennellä ja äänestää kuin miehet. Suomen laissa ei ole enää yhtäkään pykälää, joka olisi vähemmän pätevä toiselle sukupuolelle kuin toiselle. Checkmate. Jos tämä on argumentti, niin Suomessa ei myöskään ollut, en itse asiassa kyllä tiedä Suomen lainsäädäntöä, mutta varmaan voidaan sanoa, että Suomessa ei ikinä esiintynyt rasismia, koska sitä ei ollut laissa. Vittu oikeasti tämä argumentin idea on. Siis siinä vaiheessa, kun feministit on argumentoinut, että joo, hei, kun laissa on selkeästi vaikkapa, että ei äänestysoikeutta, niin tietenkin ne kohdistaa siihen huomioon. Et feministinen liike tietenkin kohdistaa huomioon sen, siihen, mikä on niinku oikeasti aika vaikuttava tekijä. Et esimerkiksi justiinsa, että jos ei saa äänestää tai että ei oikeutta käyttää rahaa, vain pelkästään aviomiehellä on ja kaikkea muita. Oli hirveä litania kaiken näköisiä, mitkä oli ihan laillisella tasolla esteenä. Mutta sitten kun niistä on päästy eroon, niin ei se hävitä mihinkään naisiin kohdistuvia asenteita. Naisvihaisia asenteita. Käytännössä tämä argumentti sanoo, että yhteiskunnallisessa toiminnassa on olemassa laki, ja se on ainoa asia, mikä vaikuttaa yhteiskunnalliseen toimintaan. Joka ei tietenkään pidä paikkaansa. Ja koska en mä tiedä, mä oletan, että Riku ei ole niin tyhmä ihminen, joten silloin sen argumentin on pakko tarkoittaa sitä, että ainoa asia, mihin poliittisella kamppailulla pystyy puuttumaan, on lainsäädäntö. Jos on lainsäädännön ulkopuolinen asia, niin siihen ei pysty poliittisella kamppailulla puuttumaan, eli toisin sanoen se poliittinen kamppailu on itsessään turha. Joten siinä tilanteessa me tullaan siihen pisteeseen, että on aika hankala argumentoida, että ainoa asia, mihin voi vaikuttaa lainsäädäntö, koska se voidaan demonstroida tosi helposti, että se ei vaan pidä mitenkään paikkaansa historiallisesti.
monia muihinkin asioihin vaikutettu, joka ei liity lainsäädäntöön. Esimerkiksi ihmisten asenteet, vaikkapa homoseksuaaleja kohtaan, ne on muuttunut. Valitettavasti ne on muita sukupuoli- ja seksuaalivähemmistöjä kohtaan vielä negatiivista toki myös niin kuin homoseksuaali kohtaan. Mä otin homoseksuaalit just sen takia, koska se on semmoinen, niin kuin, jos miettii tämmöistä skaalaa, mikä on voinut olla, niin sitä kohtaa asenteet on tullut suopeammiksi, mutta sitten on tullut niin kuin, sitten on yhä tämmöisiä asioita, missä niin kuin ei ole mitenkään muuttunut erityisen paljon suopeammaksi. Esimerkiksi just sukupuolivähemmistöjen tilanteessa ongelma. Tai ei nyt ehkä miten, onko se ihan täysin vastaavat, niin edespäin, mutta siis. Vittu toi suuri sukupuolisota video. Jaa, kuule. Varmaan veikkaan, että se on sillä, että joo, lipsit on vaan kaksi sukupuolta, checkmate, ounasin kaikki. Se ei tieteellisesti edes pidä paikkaansa, että on kaksi sukupuolta. Niin kuin tieteellisesti, niin se biologiakaan tieteenä ei sano, että on kaksi sukupuolta. Joten mihin feminismiä vielä tarvitaan? Oikeuksiltaan tasa-arvoisessa yhteiskunnassa feminismi ei hae enää tasa-arvoa, vaan korostaa naisten asemaa ja yleisiä asenteita naisia kohtaan. Ja tää... On tässä niinku logiikkalordin argumentoinnin parissa, missä se logiikka on otettu pois ja pelkkä lordi on paikalla. Eli jos on semmoinen tilanne, että että lainsäädännöllisesti joku poliittinen kamppailu pyyhkii muuttamaan tai lainsäädäntöä, joka on selkeästi segregoiva tai epätasa-arvoinen, niin sitten kun tämä tilanne muuttuu, niin loogisesti ainoa mahdollisuus on, että ne hakee lisää ylivaltaa, ne tekee asymmetrian toisinpäin. Me puhutaan asymmetrisestä valtasuhteesta, niin tarkoittaa sitä, että toinen on mahtavampi kuin toinen. Jos puhutaan symmetrisestä, niin ne on vastaavat. Ja sitten käytännössä puhutaan siitä, että se asymmetria vaan tehdään näin. Että sen jälkeen meillä on matriarkaalinen yhteiskunta. Tämä on hyvin omituinen argumentti, koska tämän pitäisi pystyä asettaa silloin muutama asia. Yksi, mikä sen pitäisi pystyä argumentoida, on se, että naisten asema, tai naisilla ei ole mitään ongelmia, niin kuin tällä hetkellä, tai ei ole mitään siis ongelmia, joka liittyy siis siihen niin kuin naisvihaan tai muihin tämmöisiin rakenteellisiin tekijöihin. Tämä nyt ei tule ymmärtämään mitään muuta rakenteellista kuin lainsäädäntöä, jos voisi ehkä auttaa jonkunnäköisen sivistyksen hankkiminen sieltä yhteiskuntatieteiden puolelta. Mutta tai sitten pitäisi pystyä osoittamaan, että se, että vaikka asenteita muutetaan tai jotain tiettyjä ihan konkreettisia tekijöitäkin muutetaan yhteiskunnassa, niin olisi jollakin tavalla miehiltä pois. Tietenkin se on miehiltä pois siinä mielessä, että jos miehet ei voi laittaa naista nyrkinä hellan väliin, niin se on heille tietenkin sitten jotain pois. Kyllä tämän toki voi näin nähdä tämän asian. Joo. Tässä joku saiteripörssialalla aristipäinen Jordan Peterson. Niin, ehkä. Ainakin se puhui Jungista tuossa tokassa videossa hyvin paljon ja jatkuvasti, niin ei varmaan hyvin kaukana totuudesta välttämättä, mutta mä en kyllä tiedä hänen näkemyksiään Petersonista. On nimenomaan se ongelma. Mä en ole ikinä nähnyt feministin puolustavan syrjityn miehen oikeuksia, vaikka... Mä en ole itse nähnyt feministin puolustavan syrjityn miehen oikeuksia. Niin tässä olikin tämä ideologiavideo, missä katsottiin, niin sillä, että muodostaa pelkästään omista yksilön kokemuksista. Mä en ole esimerkiksi koskaan nähnyt, etteikö Riku Niemelä olisi lopettanut paskan syöntiä. En tässä varmaan yhä syö paskaa. En mä tiedä, siis tosi omituisia argumentteja, missä joku tekee tämmöisen argumentin, että mä en ole itse koskaan nähnyt. Että sä et ole itse koskaan nähnyt, niin ei tarkoita, että ei se pidä paikkaansa. Mä en ole itse koskaan nähnyt Pariisiin, se ei tarkoita, että Pariisi ei ole olemassa. Sitten kun mä käyn lentokoneen ja menen sinne, niin mä näen sen, että se on olemassa. Tämä on niin kuin flat earth-logiikkaa käytännössä. Ja sitten tämä voi ihan ideologisella tasolla ja analyyttisella tasolla käydä läpi. Mä tiedän, että on varmasti paljon semmoisia pulmikkaita lordeja, joiden mielestä feminismin ideologinen aatejärjestelmä pyrkii tappamaan miehet ja niin edespäin, mutta siis feminismi-ideologiana ei kuulu siis miesten sortaminen.
Se, että esimerkiksi argumentoida, että nainen ei kuulu nyrki ja hellan väliin, ei ole miesten sortamista. Ja sitten se, että feminismissä kirjoituksissa on puhuttu myös, ja nyt voidaan katsoa aika pitkälläkin skaalalla, siis jo vanhemmankin feminismin puolella on puhuttu siitä, että patriarkaalisen yhteiskunnan mallit on haitallisia miehillä. Kuten justiinsa siis se, että miehet ei saa itkeä tämmöistä asiaa, niin siitä on puhuttu, että se on haitallista miehelle ja siitä pitäisi pyrkiä eroon. Että on haitallisia sukupuolirooleja. Siitä on puhuttu ties kuinka pitkään feminismissä. Ja ei ole puhuttu haitallisista sukupuolirooleista pelkästään naisten suhteen, vaan myös miesten suhteen. Koska ne haitalliset sukupuoliroolit, mitä on miehillä, haittaa myös naisia, mutta haittaa myös miehiä. Tästä on puhuttu. Se, että sä et ole ikinä koskaan lukenut mitään feminististä kirjallisuutta, ei tarkoita, etteikö siitä olisi puhuttu feministisessä kirjallisuudessa. Vaikka ei millään tavalla allekirjoita feminismiä, niin siihen voi ehkä jollakin tavalla tutustua, eikä lukea vaan ylilaudasta kaikkea, mitä feminismistä kirjoittaa, olettaa, että se on osoitus siitä, minkälainen teoreettinen viitekehys se on. Mikä teoreettinen viitekehys? Mä voin sanoa teoria. Ideologia, jossa on erilaisiakin erilaisia teorioita. Se väittäisikin ajavansa tasa-arvoa, koska jos miestä syrjitään, se on ansainnut sen pelkästään sen takia, että on syntynyt mieheksi. Niin kauan kun me puhutaan siitä, että naisten syrjintä on väärin tai että naisten ahdistelu on rikos, me puhutaan ohi aiheen, joka on... Okei. Laittaa tämän ikkunamoodiin, koska mä oon koko ajan klikkaa chattia auki ja kiinni. Eli siis sen takia, miksi me puhutaan naisten seksuaalisesta ahdistelusta niin kuin erityisenä ilmiönä, eikä vain yleisesti, mä tiedän, että tämä on varmaan se, mistä tulee puhumaan, eikä vain pelkästään seksuaalisesta ahdistelusta. Voisi ehkä kysyä chatilta tai muutenkin YouTube-videon katsojalta, niin onko teidän mielestä mitään eroa sillä, että on että naista seksuaalisesti ahdistellaan ja miestä seksuaalisesti ahdistellaan? Onko näin ilmiötasolla mitään eroa, mutta tekijöiltään, syiltään, miltään tämmöisiltä? Feminismi todellinen tutustuminen on kyllä surullisen huonolla tasolla tiettyjen kritisojen keskuudessa. Ehkä se vähän on. Et yleisesti ottaen, ei tämä tarvasta. Mutta aina voi herättää tämmöisiä kysymyksiä. Kysyä vain kysymyksiä chatilta. Mutta silloin kun tämmöisiä ilmiöitä tutkitaan tai tämmöistä puhutaan, niin sen takia ne erotellaan, että niissä on erilaisia tekijöitä, mitkä vaikuttaa niihin. Seksuaalinen ahdistelu, naisten seksuaalinen ahdistelu on esimerkiksi ollut ihan normi. Se on ollut semmoista, mitä ei ole katsottu mitenkään väärin, mutta sama on myös tänä päivänäkin valitettavasti. Toki siihen nyt on enemmän puututtu yhteiskunnallisella tasolla. Mutta naisia seksuaalisesti ahdistellaan huomattavasti enemmän kuin miehiä. Ja siihen liittyy juurikin asenteet, myös mitä Riku tuo tässä videolaisilla, on yksi niistä asenteista, joka vaikuttaa siihen. Et kiistetään, ettei ole oikeasti mitään erityistä ylikorostuneisuutta esimerkiksi naisten suhteen seksuaalisen ahdistelun määrässä. Ja sitten, koska siis erilaiset asenteet on taustalla, että miksi mies päätyy seksuaalisesti ahdistelemaan naisia, ja erilaiset asenteet taustalla, jos nainen päätyy seksuaalisesti ahdistelemaan miestä. Tietenkin seksuaalisella ahdistelulla voi olla erilaisia kontekstuaalisia tekijöitä tai syitä, miksi joku tekee sitä. Mutta asenteet on yksi iso semmoinen muuttuva tekijä siellä, joka vaikuttaa. On se, että syrjintä on väärin ja ahdistelu on rikos. Heti alkuun meidän kannattaa Niin ja sitten sekin, että syrjintä, siis sillä, että me voidaan puhua universaalilla tasolla syrjinnästä, jota vaikka valkoinen henkilö voi kokea ja vaikka tummaihainen, molemmat voi kokea syrjintää, se on teoreettisesti mahdollista. Mutta taitaa olla niin, että valkoiset ihmiset ei erityisen paljon koe syrjintää. Taitaa myös olla niin, että se ei ole kauhean rakenteellinen tekijä monessa maassa, jonka takia ne on eri ilmiöitä, vaikka ne kuuluu samaan yläkategoriaan syrjintä.
näistä loogista päättelyä, mitä voi joskus yrittää harrastaa. Määritellä pari väärin tulkittua termiä. Antifeminismi ei ole antifemiini. Se vastustaa feminismiä, ei naisia. Okei, mitä jos sä vastustat feminismiä? Mitä se tarkoittaa? Mä voin olla samaa mieltä, että antifeministi voi olla olematta naisvihainen. Ja tämmöisiin tilanteisiin harva on törmännyt, että joku julistautuu antifeministiksi ja ei olisi ihan hirveä semmoinen Edgylordi-tyyppi, joka on tosi kriipi kaikkien naisten ympärillä, mutta siis se on mahdollinen positio. Muutamasta syystä yksi syy on siis se, että semmoinen tyyppi on ihan vitun hukassa eikä ymmärrä mistään mitään, mutta on kuitenkin ihan hyvä tyyppi. Toinen syy on sitten se, mikä varmasti myös pätee Rikun kohdalla. Mä en voi tietää, päteekö se ensimmäinen Rikun kohdalla. Tietenkään tietää. Mutta toinen on sitten se, että ei tiedä, mitä feminismi tarkoittaa. Jos vastustaa jotain, eikä tiedä, mitä se tarkoittaa. Koska feminismi pyrkii vähentämään sortavia rakenteita yhteiskunnassa. Määritelmällisesti, jos sä vastustat feminismiä, niin sä vastustat pyrkimystä vähentää sortavia rakenteita yhteiskunnassa. Joka on siis toki ihan loogisesti koherentti valinta jollekin konservatiivilla esimerkiksi. Että ainakin varmasti hän osittaisi, siis konservatiivi välttämättä hyväksy kaikkia sortavia mahdollisia rakenteita ja asenteita ja muita, mutta hyväksyy varmasti joitakin. Joka takia se on ihan ok sen kanssa, ja se on antifeministi, koska se ei halua, että niihin puututaan. Mutta Riku on määritellyt feminismin ideologiseksi järjestelmäksi, joka pyrkii tekemään asymmetriaa sillä, että naiset on vallassa. Joten tässä voi vaan sanoa, että Riku vastustaa jotain, mitä ei ole olemassa. Voi olla, että semmoista varmaan on olemassa, mutta sen nimi on feminismi. Naisviha on misogyniaa. Jos sä pidät ittees feministinä, koska kaikki miehet on sikoja, kyse ei... Jos on antifeministi ja tai julistautuu antifeministiksi, niin ei voi olla naisvihainen, koska se ei sano itteensä misogyniksi. Kato, tässä on tää sanakirjamäärite. Sä on niin tyhjä. Mä suli vahingossa chatin. Miks mä teen näin? Control shift T. Se palautti vaan blank page. No, mutta tää popauttaa chatti taas jostain. Switch to non... popout chat. Nice. Sen käytän dashboardista. Antifeministi ei näe tai hyväksy niiden sortavia rakenteiden olemassaoloa. Väänä. Joo, kyllä. Ei ole feminismistä, vaan misandriasta, eli miesvihasta. Seksismi on sukupuolisyrjintää, ja kertokaa mulle, missä historian kehitysvaiheessa sovinismia on alettu käyttää synonyyminä seksismille. Sovinismi tarkoittaa äärimmäisfanaattisuutta. Ja... auttaisi varmaan se, että se... kielitieteellä. Kielitieteet on silleen hyvä asia, mutta siis on mahdollista, että kaksi sanaa, siis yksi sana tarkoittaa kahta eri asiaa, se on mahdollista. Vittu. Mut joo, on totta, että chauvinism tarkoittaa myös semmoista äärinationalismia, että me voidaan esimerkiksi just erotella eri skaalassa nationalismiasteikkoa, no siis on vähän silleen, että meillä on vain nationalismi, patriottisuus ja sovinismi. Että silleen voidaan kyllä tehdä, mutta joo. Se, mistä meidän pitäisi oikeasti puhua, on egalitarismi, eli tasa. Koska sanakirjassa, jos me katsotaan niin sanakirjan mukaan, niin egalitarismi, niin se on niinku se on niinku equality, tarismi, niin se on niin kuin tasa-arvoismi. Niin sitten jos on feminismi, niin sit siinä sanassa on se, tiedätkö, kun tehdään tämmöisiä loitsuja, että kun sä sanot feministi, niin sitten se heti vie miehen kassit pois, se kastroi sen miehen.
jos sanot egalitarismi, niin se loitsun antaa tasa-arvoa eikä kastroi sitä miestä. Okei, tämä on 2017, mutta joo. Tämä kuulostaa 2012 silleen. Mä olen harmittaa, että ei tämä tyyppi edes yrittänyt noiden argumenttien kanssa pienen taustatutkimuksen kanssa. Tästäkin olisi tullut huomattavasti mielenkiintoisempaa katsottavaa, vaikka ei ole samaa mieltä. Joo, koska feminismi voi kritisoida hyvinkin. Se on mahdollista. Arvo. Modernin feminismin yleisimmät argumentit on valheita. Väite siitä, että miehen euro olisi naisen 80 senttiä, johtuu tulkintavirheistä. Mä tiedän, mitä sä tulet sanomaan seuraavaksi. Enpä vaan, että miksi se on egalité, fraternité, et liberté, eikä egalité, sororité, et liberté. Tää alkaa puhua siitä, että miten naisten euro on 80 senttiä, koska ne tulee raskaiksi, ne valitsee väärät työt. Tää on tulkintavirhe. Tilastoymmärtäjä on lokannut sisään. Siinä tekee aika paljon työtä se, että on valinnut ne työt. Ja mä voin vastata tähän argumenttiin, niin kuin se sanoisi. Siis se voi olla, että se sanoo jotain tosi fiksuus eroos. En tiedä, selviää kohta. Mut se tekee paljon poljantaa siinä, että on valinnut ne työt. Sukupuolitetut työt on vähän semmoinen asia, jotka ei ole historiallisesti ollut sellaista. Että esimerkiksi tietotekniikan puolella oli alun perin suurin osa naisia. Se muuttui sitten myöhemmin siihen, että suurin osa oli siellä miehiä. Mutta ei ole siis, jos me historiallisesti katsotaan erilaisia töitä, niin niissä on tietenkin vaikuttanut sekin, että ei naisten ole annettu tehdä raskaita töitä. Mutta sekin on sitten tietenkin muuttunut nyt historian aikana, koska asenteet on pikkasen muuttunut. Ylipäätänsä siis, että naiset tuli työelämään, koska aiemmin ajateltiin, että naiset ei kuulu työelämään. Mutta naiset on myös tullut niihin työpaikkoihin, mitkä on ollut sillä tavalla, että vain miehet saa olla täällä tyylisesti. Mutta se, että siis miksi ne työt on alipalkattuja, johtuuko siitä, että ne ei tuota? Ei. Jos me katsotaan monia töitä, missä naiset on töissä ja niissä on huono palkka, niin sitä ei voi ihan sillä selittää, että ne ei niinku tuota, että niinku se toki niille ei voi maksaa enempää palkkaa. Et esimerkiksi voi kysyä, no tietenkin se, että mitä nyt ottaa sillä esimerkiksi. Jos me otetaan vaikka siis, jos sanotaan hoitotyön esimerkiksi, niin ihmistä vaan sillä, julkinen sektori, ei vittu mitään, mutta jos me otetaan vaikka sillä, että jos meillä ei ole lähihoitajia, niin mitä meidän yhteiskunnassa tapahtuisi. Tai sitten jos me otetaan myöskin tämmöisiä duuneja, kuten vaikka putkiduunari tai LVI, mä en tiedä. Mä sitten putkiduuneiksi, putkityöntekijä, putkeille, mä sanon marjat, supermarjat tuolla, jotka tekee putkitöitä, niin mä oon käsittänyt, että ne saa aika hyvin palkkaa. En tiedä, pitääkö tämä paikkaansa. Mutta siis meillä on tämmöisiä töitä, niin miksi niissä joissakin on hyvemmin paremmat palkat muuta, niin jos me huomataan näissä sukupuolieroja, että tämmöisiä voidaan tilastollisesti tehdä, että me voidaan yhteiskuntatieteissä tehdä koontia, ja katsoa, että jos kaikki työt laitetaan yhteen, kaikki eri palkat, niin okei, tässä on mediaani, joka on siis niin keskiarvopalkka, mitä yleensä käytetään, jos puhutaan palkoista, niin käytetään mediaania, koska aritmeettinen keskiarvo on tässä aika omituisia tuloksia meillä, eli mikä on koko listan keskimmäinen luku. Ja sitten me katsotaan vaan kaikkea tämmöisiä, katsotaan sitten, aletaan katsomaan erilaisia muuttuja, niin kuin tehdään erilaisia kategorioita, vaikka valtaväestö, jotain tällaisia tai muita. Sitten voidaan vaikka huomata, että hetkinä naiset saa paljon vähemmän mediaanipalkkaa. No, tämä ei vielä kerro meille mitään, että naiset saa paljon vähemmän mediaanipalkkaa. Et me voidaan toki todeta tilastoja, että tämä pitää paikkaansa, että sitä lähdetään selvittämään ja sitä on selvitetty. Sitten on tutkittu, että mistä tämä johtuu ja sitten on huomattu erinäköisiä asioita, erinäköisiä selittäviä tekijöitä. Ja tietenkin tämä on vähän eri yhteiskunnassa, vähän erilainen vastaus, mutta siellä on samoja asioita taustalla. Että naisvaltaiset alat, niin niissä saa huonompaa palkkaa. Sitten se, mitä yhteiskuntatieteilijät kysyy, niin on just se, että onko tämä sattumaa. Onko se sattumaa, että melkein kaikki naisvaltaiset alat, niin siellä saa vähemmän palkkaa.
Vai voisiko se olla joku rakenteellinen tekijä? Voisiko se johtua siitä, että just sen takia, koska ne on naisvaltaisia aloja, siellä maksetaan vähemmän palkkaa? Ja sitten jos otetaan jotain tekijöitä, jotka on sillä tavalla, että nämä kootut selitykset tästä naisteorojutusta, kun tilastollisesti ymmärretään, että yhteiskuntatieteen ymmärretään, että on lokannut sisään, on ollut se, että miehen tekee enemmän ylitöitä, naiset tulee raskaaksi, jossa on myös oikeastaan sit se, että aika monesti naisia jätetään palkkaamatta, koska niillä on potentiaali tulla raskaaksi, mutta se on tietenkin vaan naisten vika, eikä tässä ole mitään korjattavaa asenteessa. Ja muita oli. Miehet on ahneempia ja pyytää palkankorotuksia paremmin, joka ei tietenkään mitenkään liity asenteisiin. Ei mitään tekemistä yhteiskunnallisten asenteiden rakenteiden takia. Ei se ole vaan, että miehet on vaan parempia kuin naiset. Niin sen takia. Ja, mutta hei, kuunnellaan mitä tämä on sanottava. Ehkä sillä tätä fiksua sanottavaa. Ehkä se on oikeasti perehtynyt siihen yhteiskunnalliseen analyysiin. Sukupuolten tuloerotutkimukset ei vertaa yksilöitä, vaan ryhmiä sekä eri ammattialoja. Yhteiskuntatieteellinen tutkimus. Mitä? Se tutkii ryhmiä ihmisiä. Herranen aika. Jesus Kristus. Tämä oli nolampaa, mitä mä oletin, että on. Jatketaan. Eikä ne väitä naisten saavan miehiä pienempää palkkaa, vaan pienemmät kokonaistulot, joihin vaikuttaa se, että miehet tekee tutkitusti enemmän ylitöitä ja ottaa tutkitusti vähemmän sairaslomaa sekä työskentelee parempi palkkasissa ammateissa. Sosiaali- ja terveyspalvelut on 80... Sitten se mainosta raskausjuttu, muuten meni kaikki oikein. 97% naisvaltainen ala ja huomattavasti pienipalkkaisempi kuin esimerkiksi 92% miesvaltainen rakennusala, josta saa usein myös vaarallisen työn lisää. Jos sä epäilet saavas pienempää palkkaa sun sukupuolesta takia, niin keskustele asiasta työnantajas kanssa. Niin kelatkaa siis sehän mitä yhteiskuntatieteilijät on esittänyt niiden tutkimuksissa ja analyyseissä, joita nämä tyypit on ihan varmasti lukenut, on just se, että kun on rekryprosesseja ja sit palkataan tyyppejä, niin sitten se, joka rekry on silleen, että ai sä oot nainen, mä annan sulle 2% pienemmän palkan. Tämä on se argumentti, mitä yhteiskuntatieteilijät on tehnyt. Se näkyy niiden papereissa, joita nämä niin kuin Rikukin on lukenut ja kaikki nämä muut on lukenut. Se on just se argumentti, mitä on esitetty. Ai ei ole lukenut niitä koskaan. Ai sä et ole koskaan lukenut, mitä näissä on sanonut, mitä nämä argumentteja. Ai no, en mä tiedä ihan hyvää tavaa perseestä näitä argumentteja. Mutta tämä on se mielenkiintoinen puoli, että jos ei tiedä yhtään mitään yhteiskuntatieteellistä, minkäännäköistä yhteiskuntatieteellistä sivistystä ja minkäännäköistä käsitystä siitä, mitä ne tekee tutkimuksia ja minkäännäköistä käsitystä, että minkälaisia tulkintoja niistä tutkimuksista tehdään, niin se on just hyvä lähtökohta alkaa kritisoimaan niitä tutkimuksista löydöksiä. Tämä on sitä tieteellinen popularisoija Riku, joka haluaa, että meillä on tieteellistä ymmärrystä maailmasta ja haluaa lisätä sitä. Siinä mennään yksin keskustelemaan asiasta työnantajan kanssa ja sitten saada ihan muista syystä kenkää parin kuukauden kuluttua. Se syy, miksi siis yksilöt voidaan ottaa huomioon. Se kutsutaan yleensä laadulliseksi tutkimukseksi. Eli meillä on määrällinen kvantitatiivinen. Meillä on kvantitatiivinen ja kvalitatiivinen tutkimus. Kun me tehdään laadullista tutkimusta, niin silloin me justiinsa siis haetaan yksilöiden näkemyksiä. Yksi hyvä esimerkki vaikka siis laadullisesta tutkimuksesta, vaikka siis tätä voidaan siis tehdä kaupallisiinkin tarkoituksiin. Eli siis tulee joku uusi tuote ja halutaan tietää, mitä mieltä jotkut ihmiset on. Niin sitten joku, joka tekee laadullista tutkimusta, niin se muodostaa jonkun otannan, että keiltä kaikilta kysytään, selvittelee, mitkä on hyvät segmentit kysellä sitä.
mitä sitten saa niin oikeasti merkittävää dataa, miten me verrataan niitä kaikkia vastauksia keskenään. Mutta siinä just kysytään yksilöiden näkemyksiä, koska myös saattaa olla erikoistoive vaikka siltä tilaajalta, että ne haluaa tietää kaikki ne niin perustelut, koska niitä kiinnostaa kaikki mahdolliset asiat, mitä ihmisten mieleen tulee. Ja sitten siinä on erilaiset koontia ja muuta, mutta silloin just keskitytään yksilöihin. Mut niiden yksilöiden monia vastauksia sitten yritetään hyödyntää sillä, että hei, että vaikkapa monelle, tosi monelle tuli tämä adjektiivi mieleen, että vaikka 80% ajatteli adjektiiviä nopea, kun ne näki tämän tuotteen. Määrällisessä tutkimuksessa tietenkin näitä voi yhdistellä, että sitten voi olla vaikka vaan se, että kysytään vaan, että tykkäsitkö vai et tästä asiasta. Että saadaan vaan numeroita tietyllä tavalla siitä. Me ei yhtään tiedetä, mitä se kyllä-vastaus pitää silleen sisällään, ja mitä se ei-vastaus pitää siis silleen perusteena sisällään. Jolloin me keskitytään siihen ryhmään. Ja siis tätä yksilötutkimustakin on tehty. Että määrälliseltä tutkimukselta. Siis se, että kysytään ihmisiltä mielipiteitä, joita sitten niin kuin, just katsotaan, kysytään laadullisia mielipiteitä. Et kysytään, niin kuin, että minkälaisia mielikuvia jostain tuotteesta tulee. Se mun mielestä on, siis ne voi olla, siinä voi yhdistää molempia, mutta ei se ei ole mun mielestä, no, siis määrällinen tutkimus, jos me saadaan kokonaisia lauseita ihmisiltä. Mutta yksilönkin näkökulmaa voidaan tutkia, mutta se riippuu sitten siitä, että mitä pyritään tutkimaan. Jos me pyritään selvittämään vastausta kysymykseen, että onko niin, että koko yhteiskunnan tasolla meillä on epätasa-arvoa sukupuolten välillä, et sä lähde kysyä yksilöiltä silloin sit. Vähän viitantaperää tutkimusta silloin. Etenkin sä selvität sen niin kuin yleisellä tasolla. Sitten niiden tuloksien perusteella voidaan lähteä tekemään spesifimpiä tutkimuksia, mitä onkin tehty. Että on selvitetty vaikka just jollain tietyllä alalla jotain tiettyjä asioita, keskusteltu just yksilöiden kanssa, tehty haastatteluja, tämän tyylisiä. Ja ikinä sitten mahdollisesti on siis se, mitä selvitään jotain, vaikka että niin kuin miten vaikka asenteet naisia kohtaan näkyy siellä työpaikalta jotain tällaista. Tai vaikka miehiä kohtaan, voi sen niinkin päin tutkia, ei siinä ole mitään vikaa. Toki tietenkin vassarifeministi testaa tämmöisen kommunistit ja kaikki muut niin edespäin. Se joko kumoo sun epäilykses tai sit rikkoo Suomen lakia vahvistamallani ja sä voit tehdä siitä rikosilmoituksen. Jos sä vihaat jo valmiiksi työnantajas ja työtovereitas, koska ne on miehiä, se varmasti näkyy myös sun naamastas ja vaikuttaa sun palkkauksen ja etenemismahdollisuuksiin, joten vaihda joko asennetta tai työpaikkaa. Tieteellinen popularisoija ja tieteellisesti kommunikoiva Riku. Eri ammattialojen mies- tai naisvaltaisuus ei myöskään ole sukupuolisyrjintää, vaan sosiologisia sukupuolirooleja, jotka on jokaisen yksilön vapaasti valittavissa. Jotkut feministihankkeet pyrkii saamaan Mä en tiedä, onko tää varmaan joku epämääräinen semmonen ounasi teijät, kun tehän sanatte näin tai muuta, mutta tää on ihan vaan tollasena kuitenkin. Se, mikä meillä on yhteiskunnassa, niin on, että siis kun on tullut tätähän sosiaalikin sanoi, että sosiaalista rooja vapaasti valitti vielä mitään pakka. Tässä oli aika monta tasoa ylipäätänsä, mutta siis mä veikkaan, että toi ei sanonut sitä niin kuin ihan sillä, että se oikeasti tarkoitti sitä. Toi oli enemmän semmoinen, että hei, tehän sanotte, että sukupuolissa sosiaalinen kontrastrukatio, miksi te, että mä valitsin toisia? Tai jotain tällaista, mutta se toisenlainen argumentti, mitä esiintyy, on tämä, että miksi te puhutte roduista? Et miksi te puhutte tummaihasta tai muusta? Että mä en näe mitään rotuja tai mitään muuta. Että miksi tätä pitää tuoda jatkuvasti esille, että tehän olette niitä todellisia rasisteja, kun te puhutte tummaihasta ja näin edespäin. Tai puhutte käyttäväksi termiä rodullistettu. Siinä on vaan siis se, että kun todellisuudessa
on niin, että esimerkiksi Yhdysvalloissa on historiallisia tekijöitä, jonka takia rasismia on kohdistettu tummaihosiin, niin sen takia meidän pitää puhua näistä asioista ja tuoda niitä esille. Jos näin ei tehtäisi, jos rasismia ei olisi oikeasti olemassa, ei olisi mitään historiaa tämän suhteen ja muuta tällaista, niin ei meidän tosiaan tarvitsisi puhua ollenkaan roduista. Mutta koska yhteiskunnallisella tasolla käyttäydytään eri tavalla näitä henkilöitä kohtaan, joilla on tietynlainen ihonväri, niin sen takia meidän on pakko puhua siitä asiasta, siitä ilmiöstä, mikä tapahtuu. Se, mikä tapahtuu todellisuudessa siitä ilmiöstä, niin siitä pitää puhua. Olisi vähän omituista mun puhua sillä, että ja kuten me tiedämme, niin ihmiset kokee rasismia yhteiskunnassa. Toki näin voi siis sanoa, siis totta kai, mutta siis jos mä vaikka puhuisin sillä, että ihmisiä on orjuutettu Yhdysvalloissa, niin se häivyttää sitä, että tietenkin siis nimenomaan on kohdistettu sitä orjuuttamistoimenpiteitä tietyn näköisiin ihmisiin. Kiintiöitä eri ammattialoille, niin että miehiä ja naisia tulisi palkata työpaikoille yhtä paljon. 50... Ei. Siihen voidaan pyrkiä, mutta siis jos sulla on vaikka työpaikka, missä on 99% miehiä ja 1% naisia, niin sä voit ehkä miettiä sille, että onkohan jossain jotain hassua tapahtumassa. Mitäköhän tässä on homman nimi? Että taas kerran, että jos jossain pystytään analysoimaan, että on selkeätä epäsuhtaa, ja se epäsuhta ei tarkoita sitä, että miehiä on 50,5% ja naisia on 49,5%. Se ei ole semmoinen epäsuhta siellä, joka on sillä, että nyt tämä pitää tasata. Kukaan ei ole esittänyt näin. Mutta sitten, jos huomataan vaikka, että on 90% miehiä ja 10% naisia, niin voidaan kysyä, että mistä tämä johtuu. Ehkä siihen siis on joku pätevä selitys. Ehkä siihen ei ole. Ehkä se on tyyliin vaan joku tyyli, en mä tiedä, vaikka koulu. Sitten voidaan kysyä, että onko se. Sitten saattaakin selviä, että okei, sinne ei suosta palkkaa naisia, tai sinne halutaan mahdollisimman vähän naisia. Että tämmöisiä voi tulla esillä jossain tietyssä työpaikassa, tai sitten yhteiskunnallisella tasolla. Että esimerkiksi on tehty tämmöisiä kokeiluja, missä on laitettu esimerkiksi tyyppejä, jotka on hakenut sinfoniaorkesteriin, niin näissä rekryprosesseissa normaalisti on siis silleen, että tietenkin kuunnellaan niiden soittamista. Niin on kokeiluja, missä on siis uputettu silleen, että ne, jotka on päättämässä siitä rekrystä, niin ne ei näe sitä henkilöä. Niin moninaisuus lisääntyy heti sen jälkeen. Mitäköhän tämä voisi tarkoittaa? En mä tiedä. Voidaan miettiä. Mä voin kysyä kysymyksiä. Mitähän se voisi tarkoittaa? Ja muutenkin, kun sitten tämmöistä anonymisoitua työnhakua tehdään ja moninaisuus lisääntyy, se tarkoittaa siis sitä, että vaikka joku on oikeasti pätevämpi kuin joku toinen, niin sen takia, että se ihonväri ei ole valkoinen tai se ei ole mies, niin se ei päädy rekrytoiduksi, koska ihmiset olettaa, että se ei voi olla pätevämpi, jos ei sillä ole valkoista ihan. Tai jos se ei voi olla pätevämpi, jos se on nainen. Uskaltaisiko tämä sanoa suoraan sitä, mitä implikoi koko ajan, miehet on parempia työntekijöitä? Ei tämä nyt mitään semmoista sanoa. Sano, missä sanoo, niin laita videokoodi, missä on täydellinen lause, missä sanoo. Okei, tässä videossa mä voin periaatteessa, tämä sanoo niin paljon muita tyhmiä asioita, että mä en niinku ehkä sitä saa luottaa eniten tapetille suhden piirtein. Naisten naavasta vaan näkyy se misandria, sen takia sä oot vapaa. 50. Mutta haluaisitko sä mennä työhaastatteluun ja kuulla, että sä oot kaikkein pätevin hakija tähän asti, mutta me ei voida ottaa sua, koska meillä on jo tarpeeksi naisia, niin loput työpaikat täytetään miehillä, tai päin. Hyvä argumentti, Herman. Tähän ei tarkoita, siis se, että jos tämmöisiä moninaiskiintiöitä ottaa, niin siis sehän voi tarkoittaa sitä, että sillä yrityksellä on enemmän päteviä työntekijöitä.
Tämä on joku omituinen asia, että ikään kuin Riku ei mitenkään halua noteerata ilmiönä millään tasolla sitä, että olisi mahdollista, että rekryprosesseissa joku ennakkoluulojen takia palkkaa väärin. Ei vaan, siis siellä on täysin objektiivisia, täysin neutraaleja, ei minkään näköisiä ennakkoasenteita millään tavalla ikinä koskaan vaikuta. Ne tekee vaan neutraali, objektiivisia, universaalia päätöksiä siellä. Mutta sitten sen jälkeen feministikommarit tulee sinne tekemään niitä telaketjufeministivaatimuksia, jonka jälkeen tulee sukupuolikiintiöt, ja yhtäkkiä sitten se onkin täysin asenteellista se rekryprosessi. Sitten vittuu oikeasti. Mutta mäkään en kannata sitä, että pitäisi olla 50-50, kun ei kukaan kannata semmoista. Että pitäisi olla tasan just, jos se ei ole, niin sitten ammutaan kaikki tai mitä. Tässä niinku, että se on vaan semmoinen, mihin yleensä pyritään kiinnittämään huomiota. Että esimerkiksi jos sä teet järjestössä töitä, ja sitten teillä on, vaikka hallitus, ja sinne siellä on 95 tai no, vaikka 70% miehiä tai 80% miehiä, niin sitten se saattaa vaan herässä kysymys, että hei, meidän jäsenistössä ei ole, että meillä on 50-50 nämä hommat, miksi meillä päätyy näin iso epäsuhta miehiä. Tietenkin se selitys, mikä on, niin on siis just se, että miehet on pätevämpiä ja niillä on isompi pää ja muuta, ja naisten misandria näkyy koko ajan, niin kukaan ei halua tekemistä niiden kanssa. Mutta siis selitys voi myös olla se, että siellä oikeasti on niin paljon kriipejä edkylordeja, jotka ylläpitää sitä, että kukaan ei halua päätyä sinne. Tai siellä on vaikka seksuaalista edestä tai mitä tahansa muuta, monenlaisia asioita. Kertokohan logiikan ja rationaalisuuden lähetti ja feminismin pääymmärtäjän meillä vuonna 1945 valtioneuvosto teki palkkasääntelypäätöksen, jossa asetettiin ohjepalkat kaikille aloille. Naisen palkan piti olla 70% miehen palkasta. Tällainen palkkaus säädettiin laittomaksi vasta 1962. Tosi voikohan tällaiset lähihistorian tapahtumat vaikuttaa vielä tänä päivänä naisvaltaisilla aloilla, koska nyt voin mennä puhuttele pomailla tai päin naamaa lisää liksaa perkele. Joo, siis tämäkin on myös aina mielenkiintoinen asia näille tyypeille, jotka ei ole ikinä lukenut historiaa, niin joku sellainen oletus siitä, että myös, että jos historiassa joku muuttuu, muistakaa ne pervitit, mä en ole vieläkään selvittänyt, voiko VIPille antaa se statuksa, mutta laitan vaan uudestaan venaa hetki. Että jos joku asia muuttuu, niin ikään kuin heti seuraavana päivänä on uusi huominen. Kaikki, mikään ei enää ei ole jäljellä siitä. Et just heti kun Yhdysvalloissa loppui orjuus, niin se oli sitten siinä. Ei ollut mitään ongelmia enää. Rasismi hävisi kokonaan. Ei mitään ei enää jäänteitä näy orjuudesta. Tai Suomessa oli sisällissota, niin heti kun se loppui, heti seuraava päivä, kukaan enää muista. En mä edes muista, mitä tapahtui. Se tapahtui kuolle mun perheestä. Ei ihan sama mulla. Sisällissota loppui. Siis, nämä otot on vaan niin monesti aivan naurettavan väärin, niin monella tasolla. Ja sitten kun nämä on semmoisia, jotka on sille luonnontieteet, vitu jepa, jee, en mä menisi tekemään luonnontieteistä tämmöisiä ottoja, niin kuin tällaisella itsevarmuudella. Me selittää, että joo, mä kävin tuossa aamupaskalla ja mä pikkasen mietin suhteellisuusteoriaa, että mun kakka menee tässä ja mä oon kuitenkin tässä pöntön yläpuolella, niin suhteellisestihan se on eri positiossa kuin minä, niin onkohan tämä suhteellisuusteoria nyt vähän vääristä? Se on niin suurin piirtein samantyylinen ajatus- ja analyysiprosessi, mitä näillä on yhteiskuntatieteissä tai historiasta tai mistään muusta ideologiasta. Mä arvittin himas, kun en saanut katsoa luuriin, niin sitten meni lukkoja siis sillä, ja sitten meni himas koneelle alojen tieteelle. Ei toisa viittaus siihen, kun mulla oli venässä nyt sitten yli vuosi sitten. Niin mulla oli semmoinen tilanne, missä me oltiin joulupöydässä, ja siis mä twiittasin tästä silloin, no tästä on nyt yli vuosi aikaa, niin mä twiittasin twiitin tästä ulos, ja kun mä olin just katsomassa kännykkää siinä joulupöydästä, mä olin ottamassa siis kuvaa siitä joulukinkusta, niin sitten mun mummo huutanut mulle, mutta siis silleen tosi kovasti, kovan tivas, että nyt kännykkä heti pois.
Ja sitten mulla oli muutenkin ollut sillain vähän vaikea joulu siinä, sillain niin kuin perheen kesken, että jotenkin oli tosi ahtautunut olo. Osittain myös oikeastaan siinä jälkikäteen on tajunnut, että se johtui myös mun ADHD-lääkkeestä, koska nyt mä oon vähentänyt sitä annosta, koska siis ne kiihdytti mua aika paljon, niin kuin monella tasolla. No, ylläripiiri kiihdyttää. Mutta sitten mulle alkoi tulla semmoista niinku, vähän niin kuin paniikkikohtamaista niinku tilan tai paniikkiahdistuskohtaus tai sinne päin, mutta ei ihan täysin. Et, mä olin vaan tunnistanut sen, koska mulla on tullut 3-4 kertaa elämässäni silleen full HD-paniikkikohtaus, joka on siis semmoinen, että siis sun hapen niin kuin se, että kuka useasti ottaa happea, niin se kiihtyy tosi paljon. Ja sitten se niin kuin, käytännössä, kun sä hyperventiloit, niin sitten tietenkin se alkaa pyörryttää, koska kehossa on, niin kuin, no, kyllä en tiedä, mitä käy, niin tämmöinen tullut. Mutta oli viittaus siihen, tämä on hauska juttu. Mä en halua kertoa tämän koko tarinan, jos joku tekee viittauksen siihen. Mutta joo. Mä en muista enää, missä me oltiin. Muistaako mulla kyllä enää mitään sanottavaa tästä enää, joten mennään eteenpäin. Päinvastoin. Se oli seksismiä, joka on tasa-arvon vastakohta. Tulikin heti semmoinen pointti, mihin voi vastata. Eli siis, jos tehdään kiintiöitä, mikä varmasti on semmoinen asia, että ei se varmasti ole kaikissa tilanteissa hyvä asia. Mä en kannata kiintiöitä, jos se on huono asia. Mun poliittinen positio ei ole se, että mä kannata kiintiöitä, jos se on huono asia. Mut se, että muutetaan asioita paremmaksi, niin ei ole sit sama asia kuin ne seksismi tai rasismi tai muut sortorakenteet. Se, että vaikka vaaditaan, että että työpaikalla ei voi olla niin, että siellä on 99% miehiä ja 1% naisia, tai mitä tahansa tämmöisiä niin kuin äärimmäisyyksiä vaikka vaaditaan, niin se ei ole sama asia kuin seksismi. Koska mikä siinä on sillä, mikä on sinällä seksismiä? Jos tätä samaa logiikkaa käyttää, että, siis, että seksismi on kaikki tilanteet riippumatta millään tavalla kontekstista, jos jollakin tavalla päätetään, että kuinka monta miestä ja naista voi olla yhdessä tilassa tai jotain tällaista, tai yhdessä paikassa tai positiossa tai mitä tahansa tällaista. Tämä on todella absurdi argumentti, ja tämän kanssa ei voi olla samaa mieltä, koska se johtaa tosi omituisiin tilanteisiin. Vaikkapa se, että sä tansseihin sanot, että tänne saat olla 20 naista ja 20 miestä, niin se on seksismiä. Tai no okei, se voi periaatteessa ajatella niinkin, mutta sukupuolella ei pitäisi olla mitään vaikutusta sun palkkaukseesi. Mutta jos et ole vielä huomannut, miehet ja naiset on biologisesti erilaisia. Estrogeenin aikaansaama empatiakyky vie naisia kohti hoiva-aloja ja No niin, päästiin essentialismiin. Eli vaikka Inna, mitä nyt esittäisi. Kyllä, estrogeenilla ja testosteronilla, tai estradioli, onko se niinku androgeeni, estrogeeni, estrogeeni, niin vastakohta varmasti, estradiolilla ja testosteronilla varmasti vaikutusta ihmisen käyttäytymiseen. Mutta se, että kuinka paljon se on kovakoodattu ja määrittää täysin meidän käyttäytymistä ohi minkään näköisen sosiaalisen ja kulttuurisen vaikutuksen, on kysymysmerkki. Mikäli esittää, että miesten ja naisten käytös on täysin selitettävissä hoivavieteillä ja muilla, jotka johtuu estradiolista, tai se, että miehet haluaa makkaraa ja olutta, niin testosteronista, niin pitäisi pystyä sitten jollakin tavalla
perustelemaan se vastaus empiirisellä tasolla. Empiirisellä tasolla se tarkoittaa sitä, että pitäisi pystyä selittämään, että miksi jokaisessa eri kulttuurissa on erilaisia sukupuolirooleja. Siis ei voisi olla, jos ne olisi täysin essentialistisia. Plus pitäisi pystyä selittämään, että miksi on erilaista sukupuoliroolillista käyttäytymistä. Tietenkin tämä voi selittää poikkeuksilla, mutta poikkeuksetkin ei tässä tilanteessa siinä mielessä vahvista sääntöä, koska me ei puhuta mistään äärimmäisistä anomalioista tyyliin, mistään isoista ja äärimmäisen isoista poikkeuksista. Ja sitten tässä on niin monta tasoa, mitkä on väärässä, mutta yksi taso on myös sekin, että meillä on käynyt kuitenkin tämmöistä shiftaamista, että siis jotkut alat on aikaisemmin ollut justiinsa miesmäisiä, jotkut ollut naisvoittoisia aloja ja muuta tämmöisiä shiftauksia on tapahtunut, joissa sitten pitäisi miettiä, että onko niinku yhtäkkiä vaikka siis tyyliin otettukin jotain, koska siis jos puhutaan vaikka siis tästä tietoteknisestä puolesta. Ja kun sitä yleensä selitään tietotekniikkaa, että joo, se on miesmäinen juttu, koska siinä on logiikkaa ja niin edespäin ja niin edespäin, ja miehet on sellaisia. Niin se syy, miksi sitten naisvaltaisesta tietotekniikka-alasta alun perin niin on tullut miesvaltainen, niin onko se, miten se selitetään jollain hormoneilla tyylisesti. Ja neljäntenä on siis se, että vaikka sä voit selittää jollakin jotain, niin se ei tarkoita, että se on oikea vastaus sen takia sillä veritillä ainoastaan, että sä voit selittää jotain jollakin. Sen takia me tarvitaan vähän syvempää analyysiä ja todistusaineistoa siinä. Tästä määrä poliisiopiskelijan keskuudessa on kasvanut aika räjähdysmäisesti lähelläkönä virhebiologiassa. Todennäköisesti joo. Tos Deroni laittaa miehet ajaan autoilla ympyrää. Okei. Itse asiassa jo mä olisin varmaan siellä viidentenä, kuudentena pointtina, seitsemän. Mutta viidentenä pointtina olisi vielä sit se, että pitääkö meidän ymmärtää täysin, että ei ole minkäännäköistä vaikutusta ympäristöllä ja kulttuurilla. Koska tämä selittää asiaa suurin piirtein näin. Virhebiologiassa kyllä on, jos sokea poliisikoulu. Hei, johonkin se energia on kohdistettava. Ja huom, mä en puhu nyt susta. Mä en sano, että tää pätisi suhun. Mä puhun enemmistöstä, eikä kukaan me... Ai nyt puhutaan sitten enemmistöstä eikä yksilöstä. Koherentti argumentointi on ollut varmaan Riikun lempiharrastus, mutta siis... Joo, kerro toki. Ei sitä koskaan kuulu enemmistöön, eihän. En minä ainakaan. Sen argumentti on siis se, että Raksalalla 92% miehiä ja terveydenhoitoalalla 87% naisia. Tietenkin mua kiinnostaisi, mikä olisi niin kuin lääkäreiden kirurgiosuus. Mitä siihen puhutaan, mutta siis... Sanotaanko tämä testo saa miehet ajamaan autoa ympyrässä vitsi? Siinä on selkeästi jonkunnäköinen vitsielementti siinä, mutta myös totuudellisuutta. Mutta tämä on ihan hieno looginen argumentti, että koska meillä on tilanne päätynyt näin, niin se tarkoittaa, että se on totta. Et siis sen takia, että naisia on terveydenhoitoalalla 27%, ja ainoa mahdollinen selitys on se, että naisilla on hoiva vietti. Tämä ehkä tarkentaa, että tämä ei ole oikeasti hyvä looginen argumentti. Johtuen siitä, että sulla voi olla muitakin selittäviä tekijöitä. Sä et voi todistaa hoivaviettiä todeksi sillä, että sä sanoit, että terveydenhoitoalalla on 87% naisia. Miksi sä voit todistaa? Sun pitää pystyä todistamaan niiden kausaliteettinen yhteys. Ja sun pitää pystyä todistamaan, että se on ainoa selittävä tekijä, siellä ei ole muita tekijöitä taustalla. Sä et voi vaan olla silleen, vau, tässä on tälleen. Kiitos taas tieteen popularisoija
Riku, joka tuo tosi hyvin esille sitä, miten tiedettä tehdään. Aksella hengailu on ihan kuin ajais formulaa 350 tunnissa. On varmasti. Niin, ja sitten tietenkin sekin, että siis sun pitäisi myös pystyä todistamaan, että se on nimenomaan tämä biologinen hoiva vietti, joka siellä vaikuttaa, eikä esimerkiksi millään tavalla kulttuuria. Tai se, että sulla on hyvin monia asioita, mitä sun pitäisi selittää se kausaliteetti, eikä olla vaan sillä, että tuosta terveydenhoitoalalla on tämän verran tyyppejä, kato terveydenhoitoalalla joku hoivaavisti, hoivavietti, checkmate, argumentit on tehty, oli oikees, jes. Meidän elämän tarkoitusta ei enää määritä se, onko meillä rinnat ruokkiin jälkikasvua vai lihakset metsästään ravintoa. Me tehdään entistä vähemmän keholla ja enemmän älyllä. Eikä sukupuolella ole minkään näköistä vaikutusta älykkyyteen. Ristiriitasta sä voit puhua jatkuvasti sun videoaikana. Ja että aina pitäisi huomioida yksilö eikä enemmistö. Jatkuvasti pitäisi, tietenkin me huomioidaan enemmistö eikä yksilöä. Sukupuoliessentialismia sillä, että kyllä niin kuin on vaan tämä hoivavietti ja muuta, että sen takia ne on tietenkin tuolla. Mutta sitten toisaalta ei tietenkään niin kuin... Joten se, mihin feminismi voi enää positiivisesti vaikuttaa, on sukupuoliin kohdistuvat asenteet. Ja yksilöiden asenteet on sosiologinen ongelma. Ei... Yksilöiden asenteet on sosiologinen ongelma. Mulla on ehkä semmoinen vähän kringin oletus, että Riku ehkä on vähän välttämättä perillä, että mitä sosiologia oikeasti tekee tieteenalana, mutta joo, ei mitään. No, toki sanoa, että se on sosiologinen ongelma, mutta se on vähän aika omituinen tapa ilmaista asia, sanotaan näin. Ei poliittinen. Mikäli valtio ei... Ei poliittinen. Okei. Okay. Eli siis... Tiedättekö, että me ei ole koskaan politiikalla vaikutettu ihmisten asenteisiin? Ei ole ikinä ollut silleen vähän haitallisia asenteita olemassa, johon olisi vaikutettu politiikalla. En ole ikinä kuullut tämmöisestä. Muistatteko ne asenteet siitä, kun oli fiilis, että ei tummaihaiset ole täysiä ihmisiä, ne sen takia niitä kuuluukin orjuttaa, tämmöinen asenne. Mutta se oli vaan sosiologinen ongelma. Sitten ne... Sosiologit meni laboratorioon ja sitten vähän teki erilaisia koktaileja siellä ja sen jälkeen ne selvitti, että miten tämä asenne muuttuu ja ne juotti niitä ihmisille ja sitten niiden asenteet muuttui ja orjuus lakkautettiin. Mikään näistä koskaan lukee vähän antropologiaa, ehkä ymmärtäisi jotain siitä, mitä moninaisia sukupuolella ei miehillä, naisilla tissi, miehillä, lihakset ja naisilla tissit. Tervetuloa syylä pippelissäni. Kokemaan korkeita energiatasoja. Ei oikeuta naisten päiden pilkkomista sen takia, että niiden nilkat vilkkuu kadulla. Feminismiä ei tarvita. Maailmassa tulee aina olemaan seksistejä. Niin mi... Ahaa. No siis... on samaa mieltä. Mutta sen takia, että me voidaan loogisesti ihan hyvin päätellä, että maailmassa tulee olemaan joitakin määriä seksistejä, niin ei tarkoita, että meidän pitää luovuttaa täysin sen suhteen, että me tehtäisiin asenteille jotain, koska meillä on selkeästi historiallisesti nähty, että niitä asenteita voidaan muuttaa. Että esimerkiksi aikaisemmin Suomessa vielä 90-luvun puolella, voi milloinkohan se oli, en muista tarkempaa vuosilukua, mutta kuitenkin siitä on joku 30 vuotta aikaa, niin naiset ei voinut mennä yksin baariin ilman miestä. Suomi oli tämmöinen paikka. Se ei ollut sallittua. Että silloinkin oltaisiin voitu todeta sillä, että seksistä ei ole aina ja nämä on nyt näitä sosiologisia ongelmia. Et kun sosiologityypit tuolla jotain sitten tekee, et en mä tiedä ihan samaa. Et miksi naista edes pitäisi päästä mennä yksin baariin? Hoitola on muuten historiallisesti ollut välillä miesvaltainen, vaikka nyt ristiretkiä aikaa, kun miehet olivat vielä kunnan länsimaallisen kulttuurin rakentajia, eikä soija poikia, eikä ole ainoa aika historia-aikana. Joo, kuten tuossa aikaisemmin todettua, niin on tapahtunut monillakin mies- ja naisvaltaisilla aloilla tämmöisiä shiftauksia.
Ja mä puhun nyt tosi binäärisellä tasolla siis sen takia, koska me liikutaan tämän videon aihepiirissä muissakin tällä binäärisellä tällaisella historiallisestikin, niin sen takia. Miehiä kuin naisiakin. Ja niin kauan kuin asenteet ei ole vaaraksi kenellekään, jos ne ei riko lakia, kellä tahansa on oikeus ajatella mitä tahansa. Jos sä vihaat miehiä tai naisia, sulla on siihen tässä vapaassa maassa täysi oikeus. Hyvä pointti. Mutta sivistyneenä ihmisenä sä et anna sen vaikuttaa sun... Mikä on chatin fiilis, kuinka sivistynyt ihminen Riku on? Aha, Fredistäkin taas se elämän virhe, kannattaisiko lopettaa? Mones kuukausi putkeen? Niin oli 7. kuukausi putkeen. Uhuh. Näillä on ainakaan vuotta tulla täyteen. Mut niin, mikä on tota YouTube-kommenttiasian mielipide, kuinka sivistynyt henkilö Riku selkeästi on ja... Sun kykyys tulla toimeen niiden kanssa tai työskennellä niiden seurassa. Sä voit ajatella kun idiootti, mut hei, sun ei tarvitse olla idiootti. Niin. Niin. Vittu sä oot nero, tää video pitäis näyttää kaikille feministeille Suomessa. No, nyt mä vähän niinku näytin sitä. näitä videoita pitäisi näyttää koulussa, että opettajat oppisivat jotakin. Mitä mä opittiin tästä videosta? Mä opittiin hyvin paljon hänen kykynyttään ymmärtää monia tieteellisiä menetelmiä, mitä yhteiskuntatieteessä käytetään. Ja opittiinko me jotain muuta? Opettiinko me tieteistä yhtään mitään tässä videon aikana? Ainakaan muista. Okei, no me opittiin ainakin sanakirjamääritelmiä, mitä sanakirja kertoo, että nämä sanat tarkoittaa, mutta me opittiin myös mä oon kuullut vaan toi estrogeeni sana, mutta mä opin, että olemassa toi estradioli. Että niinku, joo. Sen mä opin. Tää nyt tietenkin oli tämmöstä tosi henkilöön menevää, kuten huomaatte, niin mä oon... Nyt kun käsiteltiin nämä 3 videota, niin mä jatkuvasti vaan kommentoin hänen ulkonäköä ja kommentoin hänen niin kuin piirteitä ja muita asioita. Ja en millään tavalla käsitellyt hänen argumenttejaan tai tällaista, että en käsittänyt omia missään kohtaa. Tämmösiä nämä mun streamit ja videot on, että näin tulee tehtyä. Rikulla ei ollut nyt kyllä kovin monta omaa originaalia ajatusta, kuulosti aika ideologiselta puhelta. Eikö se oli ideologia tämän universaali objektiivinen tarkkailija? Juu, eliks. Mä en tiedä, mulla oli jonkunnäköinen, toisaalta sit on niin pitkä aika, mä olin kattanut noita videoita, mutta mulla oli jonkunnäköinen toivomus ja ehkä oletus, että mä olisin sanonut jotain vähän fiksumpaa settiä, mutta ei. Se, mikä mulla oli edes jonkunnäköisenä toivomuksena, olisi, että mä olisin sanonut edes jonkunnäköistä ehkä hyvää luonnontieteellistä tietoa, ymmärrystä, mutta ei sitäkään. Ehkä jossain muissa videoissa mahdollisesti tuolta tyypiltä, en tiedä. Tai ehkä katsoa sieltä joku video, missä se käsittelee vaikka vittua avaruutta, että mitä kaikkea se saa siitä kertoa, mutta toisaalta toi kyky niin kuin sisäistää tietoa tai muutenkin käsikirjoituksessa ottaa relevantteja asioita, niin oli sen verran huonot mulle kovat odotukset, mutta toisaalta ehkä sitten, että jos on jotain asioita, mistä se edes jollakin tavalla ymmärtää, niin se saa niin kuin sisällyttää niihin käsikirjoituksiin. Koska mulla on tietynlainen ehkä ongelma sitten semmoisten kanavien kanssa, jotka popularisoi tiedet, joka on siis tosi hyvä asia, hieno asia, mutta jotka ei ymmärrä edes, miten tiedet toimii, eikä osaa popularisoida. Niiden ymmärrys on se, että niinku, tiedättekö, kun niinku,
erilaisia hyviä fysiikan teorioita, ne niinku selittää, mitä planeetat liikkuu ja miten aika toimii. Se on tosi jännä juttu. Vittu taas siistii tää tiede. Siis vittu, jos me saadaan tämmöistä hyvää luonnontiedet kaikkialle, niin vittu päästään Marsiin. Et se on tommoista se tieteen popularisointi. Ja sit se on niinku tosi kapeeta. Ja sit oikeesti ei arvosteta tiedettä, ei oikeasti ole tieteellistä arvostusta. Se on todella kapeeta ja se on niin kapeeta, että se on myös niin kuin siinäkin kapeassa ymmärryksessä niin kuin ei tee hyvä sillekään tieteelle itsessään. Tai edistä mun mielestä senkään tieteen asemaa erityisesti. Et se on jotenkin aina omituista, kun on tämmöisiä tyyppejä, jotka kannattaa hirveän paljon tieteellistä ajattelua, mutta oikeasti ei tee tieteellistä ajattelua. Niiden näkemys tieteellisestä ajattelusta on se, että et luonnontieteet on jonkunnäköinen raamattu, joka kertoo asioita, ja sieltä tulee vaan objektiivisia juttuja, ja mä voin toistaa niin kuin papukaja niitä, ja se tekee musta erityisesti tieteellisestä ajattelua henkilö. Ennä kun usein tieteen arvostus ulottuu vain harvoihin aloihin. No se, jos se ulottuu jollakin, joka ei ajattele erityisen tieteellisesti, mutta haluaa kannattaa tieteitä jostain syystä tai toisesta, niin sitten se yleensä ulottuu tämmöisiin objektiivisiin tieteisiin. Siivoo sun seinä. En. Laita mut siivoo mun seinä. Niin. Ja sitten kun siinä myös monesti unohdetaan siis se, että mun mielestä on aika objektiivista tietyissä tieteissä se, että kuitenkin tehdään täysin loogisia argumenttirakennelmia, niin se on paljon objektiivisempaa kuin moni empiirinen tiede, niin sanotusti. Jotenkin tunnutaan unohtavaa, että vaikka jossain estetiikan filosofiassa voidaan tehdä jotain voidaan viedä jotain teoriaa tai keskustelua eteenpäin jostain, joka liittyy taiteeseen, niin kuitenkin ne argumentit, mitä tehdään, niin voidaan tehdä loogisesti, jolloin ne voidaan varmentaa täysin loogisesti, mutta myös mahdollisesti kumota täysin loogisesti. On sekin objektiivista silloin. Tai sitten sekin tuntuu yhteiskuntatieteessäkin unohtavan se, että yhteiskuntatieteessä on ihan niin kuin tilastollistakin työskentelyä, missä selvitetään tiettyjä asioita. Tai ihan kuvailevasti vain selvitetään tyyliin, että et vaikka mikä poliittinen järjestelmä jossain maassa on, tai mitä niiden perustuslaissa lukee tai jotain muuta tällaista.